ProDesign Engineering and Construction on yksi Euroopan kokeneimmista ja arvostetuimmista suunnittelu- ja konsultointiyrityksistä. Vuosien varrella olemme muuttaneet asiakkaidemme ideat ja visiot palkituiksi projekteiksi, pyrkien aina ylittämään odotukset turvallisuuden, laadun, toiminnallisuuden ja estetiikan osalta. Toimitamme suunnitelmia, jotka kestävät ajan testin. Tarjoamme toiminnallisia, toteuttamiskelpoisia ja tehokkaita arkkitehtuuri- ja insinööriratkaisuja, jotka takaavat tilatehokkuuden, mukavuuden, turvallisuuden ja rakenteellisen vakauden, samalla täyttäen tarkasti asiakkaidemme visiot ja odotukset. Olemme sitoutuneet yrityksemme perusarvoihin, joiden pohjalta meidät on perustettu. Ensiluokkaisten palveluiden tarjoaminen asiakkaillemme, turvallisuuden asettaminen etusijalle kaikessa, mitä teemme mahdollisuuksien luominen ihmisille. Olemme ylpeitä siitä, että olemme paikallinen suunnittelu- ja konsultointiyritys, jolla on kansallinen ja kansainvälinen ulottuvuus. Vaikka nykyinen läsnäolomme on suurempi kuin koskaan aiemmin, olemme edelleen syvästi juurtuneita yhteisöihin, joissa rakennamme ja elämme. Laaja projektisalkkumme sisältää projekteja kaiken kokoisina ja eri monimutkaisuuden tasoilla, aina suurista teollisuus- ja logistiikkalaitoksista innovatiivisiin toimistorakennuksiin, joissa on haastavia arkkitehtonisia ratkaisuja. Suunnittelemme kaiken. Se, mikä todella erottaa meidät muista, on ihmisemme. Heidän sitoutumisensa maailmanluokan palveluun, omistautumisensa huippuosaamiselle, ongelmanratkaisukykynsä ja intohimonsa innovaatioihin määrittelevät, keitä olemme. Heidän horjumaton sitoutumisensa palvelemiemme yhteisöjen kehittämiseen tekee ProDesign Engineering and Construction yrityksestä paitsi erinomaisen työpaikan, myös luotettavan kumppanin asiakkaillemme. Visiomme, rakennusalan uudistaminen suunnittelun avulla, uskomme älykkääseen suunnitteluun, parempien ratkaisujen löytämiseen, jatkuvaan innovointiin ja rajojen rikkomiseen. ProDesign Engineering and Construction yrityksessä innovaatio ei ole vain tavoite, vaan myös lupaus, jonka annamme asiakkaillemme, kumppaneillemme ja yhteisöillemme. Älykäs suunnittelu on DNA-pistinssamme. Se määrittelee, keitä olemme, miten työskentelemme ja minne olemme menossa. Kohti tulevaisuutta, jossa jatkamme alan johtajina.